Jos olet kuin me. Niin? Sinun on tiedettävä asioita. Mitä asioita? Me päivää tuinaillaan. Ja yöt me leikitään. Me puissa roikutaan. Ja sitten riehutaan. Pojat me kaiken reilaan saa. Pöydästä vauhdin saa. Ei tarvi saippua. Liejussa kylvetään. Ja sillä leikitään. On mehu aivana. Ei kuka puhtaaks jää. Pojat me kaiken reilaan saa. Heittelen vaikka leipiä. Uskallatko mennä luolaan? Vietän siellä vaikka eitä. Jos pelko kaihertaa, niin pojat auttaa saa. Pojat kaiken reilaa.